maaliskuussa vuonna 1942 Wiesbadenissa järjestettiin suomalaisen musiikin viikko ja sinne kutsuttiin suomalaisia taiteilijoita esiintymään ja minä olin siellä, soitin solistina juuri tämän Sibeliuksen konserton Karl Schurichtin johtaman orkesterin kanssa. Ja sillä matkalla sitten minä allekirjoitin sopimuksen Deutsche Grammofonin kanssa, mikä sen oli Deutsche Grammophon Gesellschaft, mutta lyhennettynä se Deutsche Grammophon. Ja silloin minä pyysin, että mä saisin soittaa sen Armas Järnefeltin kanssa, koska mä olin aikaisemminkin hänen kanssaan sitä jo esittänyt ja se oli hänelle tietysti läpikotaisen tuttu. Ja Deutsche Grammophon suostui siihen ihan mukisematta. Mutta sitten kävi sillä tavalla, että se viisumi viipyi ja viipyi. Ja mä sain sen niin viime tipassa, että minä jo ehdin luulla, että ei siitä mitään tulekaan. Mutta mä pääsen sitten Berliiniin levytyksen edellisenä iltana. Mä tulin joskus iltamyöhällä Berliiniin ja kello 9, 25. päivä tammikuuta 1943. Silloin alkoi se levytys. Ja se oli huvittavaa muuten, että kun minä ilmestyin sinne levytyspaikalle, niin Armas Järnefelt oli siellä jo katsomassa muita nuotteja, että mitä hän nyt johtaisi. Hän sanoi mulle, että kas, sinä sentään tulitkin. Minä luulin, että sinä et enää tuliskaan. Joo, siis mulla oli ilo olla Anja Ignatiuksen oppilaana silloin siitä lähtien, kun mä tulin Lahden musiikkiopistosta tai konservatoriosta Sibeliusakatemiaan ja mä olin jo ennen sitä pääsykoetta käynyt niin kuin varmistamassa, että mä pääsen hänen oppilaakseen sitten kun pääsen tänne akatemiaan ja niinhän siinä kävi. Ja olin ollut Naum Levinillä 11 vuotta ja hänellä oli täysin erilainen tietenkin koulu ja se Anjan niin kuin tämmöinen vapaampi soittotyyli ja siis niin kuin kevyempi niin kuin ote niin sopi mulle tosi hyvin silloin siinä vaiheessa. Tietenkin mun fokus alkoi olla jo sitten enemmän tuossa orkesterin johtamisessa ja koko sen ajan. Mutta mä sain Anjalta kyllä paljon semmoista niinku impulssia semmoiseen niinku, myöskin tommoseen niinku, vapaaseen viulunsoittoon, joka oli niinku hänen niinku tämmöisiä ihan johtoajatuksiaan. Suomessahan mikään ei ollut tavallaan niin kuin kotitekosta, vaan kaikki professorit ja opettajat oli hakenut niin kuin esikuvansa ja opetuksensa jossain muualla. Että Anja oli ollut sitten Fleschillä ja Arno Granrud oli Pariisissa erilaisilla opettajilla, muun muassa Jacques Thibault'lla ja sitten tämä oma opettajani ja Onni Suhonen olivat Hubailla Budapestissa. Ja tietenkin nämä esikuvat ja sieltä tulleet niin kuin informaatiot, niitä sitten kovasti koettelivat muistella täällä Suomessa, että mitä sanottiin ja minkälaista. Ja joskus tuntui vähän semmoiselta niin kuin, vähän provinsiaaliseltakin, että ei ollut semmoista omaa yhtä tapaa ja omaa koulua oikeastaan. Siis se meidän viulunsoiton koulu oli, jos sitä nyt oli jonkinlainen koulu, niin se oli enemmänkin tullut tuolta Venäjältä. Et sieltä tuli sitten niin kuin todella hyviä viulisteja siitä Viipurin koulusta, jossa oli semmoisia Boris Sirpon jälkeen olevia opettajia, niin kuin mä olin itsekin Heimo Haitolla ensimmäiset puoli vuotta ja siellä oli semmoisia nimiä kuin Tatjana von Rippas, jonka oppilaita sitten oli
niin kuin orkestereissa paljon. Ja semmoinen muusikkous, niin kuin, se oli aika lailla erilaista ja orkesterit, viulistit soitti vähän kaikki eri tyylillä. Mutta se Anjan kontribuutio oli, niin kuin, että kaikkien viulistien täytyy niin kuin opiskella kyllä niin kuin musiikin kautta kaikki asiat. Ja se oli erittäin tärkeää. Ja Anjahan oli niin kuin suomalaisista viulisteista, niin kuin, no tietenkin Haitto oli, mutta aika lailla niin kuin, eniten kansainvälistä kokemusta saanut solistina. Ja tietenkin tämä Sibeliuksen viulukonserton levytyskin niin oli aika lailla niin kuin ainutlaatuista siihen aikaan Suomessa. Ainoastaan muistan semmoisen siinä niin kuin pitemmän projektin Anjalta silloin, että hän soitti kaikki Bachin sooloviulusarjat ja sonaatit. Muistan, taisi olla 3 iltaa Sibelius Akatemiassa ja se oli niin kuin semmoinen varmaan niin kuin viimeinen suuri projekti hänellä ja hän satsasi siihen kovasti ja mäkin olin vissiin 1 tai 2 pääsin kuuntelemaan. Mä koen, että Anja oli ehkä mun merkittävin opettajani. Että mä tulin hänelle vasta niin kuin 20-vuotiaana suurin piirtein ulkomaanreissujen jälkeen ja hän ikään kuin koosti sen kaiken. Meillä oli monta opettajaa, erilaisia näkökulmia ja muita ja nyt vähän jälkeenpäin harmittaa, että en aikaisemmin hänelle pyrkinyt. Että hänen persoonansa oli tavattoman ystävällinen, hienotunteinen ja hän oli hyvin laajasti sivistynyt ja syvällinen muusikko. Ja jollakin jännällä tavalla hän sai opetettua teknisiäkin asioita ilman, että käytiin läpi etydejä tai varsinaisia tekniikkaharjoituksia. Hän oli hyvin vaativa nimenomaan taiteellisesti. Et pienimmätkin yksityiskohdat hän vaati, että ne täytyy olla just eikä melkein. Ja hän näytti eteen aika paljon. Sitten mä vähän ihmettelin, kun hän koki, että hän oli saanut sen lievän aivoinfarktin ja eikä enää esiintynyt, niin hän itse niin kuin itseään kritisoi siitä, että kun hän ei esiinny ja hänen soittonsa on sellaista ja tällaista ja se oli aina ihan 100%, mitä hän eteen näytti ja tunteella ja syvällisesti ja hän auttoi mua paljon. Mä tein hänen kanssaan viuludiplomin Sibelius Akatemiassa ja valmistin ensikonsertin ja Prokofievin G-molli toisen viulukonserton RSO:n solisti tehtävään ja aika paljon radionauhoja, kantanauhoja Sibeliusta ja mitä kaikkea. Et mä koen kyllä, että hän on ollut hyvin merkittävä henkilö mun viulistisessa elämässä. Olikohan se 4 vuotta, 4-5 vuotta, mitä mä hänellä sitten olin. Ja sitten hän päätti, että hän ei enää opeta. Kun hän sanoi, että hän kokee olevansa niin out, että ei nyt sitten enää ja näin. Että hän oli hyvin jotenkin positiivinen ja ystävällinen. Että hän oli semmoinen hauska itseironian kyky myös. Että hän ei ottanut itseään kovin vakavasti. Että hyvin lämpimät muistot Anjasta kaiken kaikkiaan. Ja tietysti tämä, mitä nyt tulee hänen taiteilijapersonansa yleisemmin, kansainvälisemmin, niin hän on hyvin merkittävä hahmo suomalaisessa ja kansainvälisessäkin musiikkielämässä. Että ihanaa, että häntä nyt muistellaan vähän korkeammallakin profiililla. Päädyin Anja Ignatiuksen oppilaaksi vuonna 1975 Sibelius Akatemiassa ja se tapahtui aika mielenkiintoisten reittien kautta, koska olin opiskellut viulunsoittoa silloin vajaat 10 vuotta ja tuntui, että ei löydy opettajaa mistään ja 1 vuoden olin ilman opettajaa ja sitten ystäväni
olivat huolestuneita, että miten viulunsoiton opiskelu jatkuu. Olin Lontoossa mutkien kautta niin sellaisella professori Frederick Ringellä, jonka yksityisopetuksessa olin vuoden verran. Ja sitten kun kysyin häneltä, että kenellä minä voisin opiskella, jatkaa opiskelua. Hän sanoi, että ilman muuta Anja Ignatiuksella, hänen ystävällään, niin voit jatkaa, koska hän oli itse ollut niin Carl Fleschin oppilaana samanaikaisesti kuin Anja. Ja näin sitten luotin tähän Grinken ohjeeseen ja niin hain Sibelius-akatemian, pääsin Anjalle ja siitä alkoi niin kuin sen viulisti minäni kehitys, joka oli ollut hakoteillä pikkusen aikaa. Eli Anja oli niin sydämellinen ja ohjeita antava, että alkoi tuntua viulunsoitto mukavalta. Ja se johti sitten niin diplomitutkintoon ja Kuopion viulukilpailuiden voittoon. Ja diplomin niin sain suoritettua sitten niin 79 vuoteen mennessä. Ja niin eli opiskelin akatemiassa maksimiajan. Mutta joka tapauksessa niin hän antoi hyvin paljon niin tähän viulunsoittoon sellaisia ohjeita, jotka on kantaneet läpi elämän. Olen hänelle hyvin kiitollinen siitä. Mä uskon, että jos professori, viulutaiteilija Anja Ignatius olisi meidän kanssamme tänään täällä kuuntelemassa tätä kilpailua, mä uskoisin, että hän olisi hyvin iloinen ja tyytyväisenä ja myötäeläen istuisi ja kuuntelisi nuorten esityksiä. Hän oli opettaja, joka aina ajatteli oppilaiden parasta ja myöskin järjesti paljon tilaisuuksia esiintyä ja piti kilpailuja myös hyvänä silloin, kun ne oli kullekin sopivana hetkenä. Ja hän hyvin valmisti aina kaikenlaisiin tutkintoihin ja muihin. Ja ainoastaan minusta tuntuu, että hän ehkä miettisi, että minkä takia hänen nimensä pitää olla tuolla, kun hän oli hyvin vaatimaton henkilö. Mutta se nyt on meille itsestäänselvyys, jotka hänet tunsimme, jotka saimme kunnian opiskellakin hänen johdollaan. Tai muuten tunsimme hänet että kun tämmöinen tapahtuma, viulukilpailu on, niin kenen muu nimi siellä voisi olla, kun se on Sibelius-akatemiassa. Anja Ignatius viulukilpailu. Ja ennen kaikkea haluamme, että hänestä jää muutakin mieleen tuleville sukupolville kuin vain nimi. Ja sen takia tämäkin video on olemassa, että voimme jotain kertoa hänestä ja hänen merkityksestään tuleville polville. Ja sain itse opiskella hänen johdollaan sen ajan, kun opiskelin Sibelius-akatemiassa nuoriso-osastolla. Tein hänen johdollaan kaikki kurssitutkinnot ja sitten hän johdatti minut ulkomaille oppiin sen jälkeen. Ja ne vuodet oli mulle aivan ratkaisevan tärkeitä. Hän toi mut jotenkin ymmärtämään musiikkia ja pääsemään irti siitä suorittamisesta, että se ei riitä, että soitetaan niitä teoksia, vaan todellakin mitä on niiden nuottien takana. Ja hän piti aina tärkeänä yrittää miettiä, mitä säveltäjä haluaa sanoa kunkin teoksen kautta. Tässä tuleekin mieleen niin juuri se, että miten mun mielestä yksi erinomaisen opettajan merkki on siinä, että vielä yli 40 vuotta myöhemmin pystyy muistamaan neuvoja elävästi kuin eilisen päivän. Ja yksi semmoinen pieni ajatus, jonka haluaisin jakaa tässä oli esimerkiksi, kun hän opetti vaikkapa Schubertin jotain teosta, missä oli paljon semmoista pientä kulkua. Oli pitkiä nuotteja ja lyhyitä nuotteja ja nuorilla helposti käy sillä tavalla, että mennään vähän vikkelään ja pienet nuotit jää vähän niin kuin sinne syrjään. Ja hän oli semmoinen ihana tapa. Sen sijaan, että hän olisi sanonut, että koita nyt soittaa noi kaikki nuotit ulos, niin hän vähän hymyili ja sanoi, että en minä tiedä missä tämä tuli, mutta mä haluaisin sanoa täältä, että teidän pitää muistaa niitä köyhiä sukulaisia. Ja että ehkä se tulee siitä, kun minä olen sen sota-ajankin elänyt, että
tämmöinen sympatia-ajatus. Ja se jäi mulle niin kuin elämään. Mun omatkin oppilaat tietävät, että mä käytän tätä vertauskuvaa. Kun sä ajattelet niitä nuotteja niin kuin tämmöisinä inhimillisinä kohteina, ja sun pitää välittää jokaisesta, jokainen on yhtä tärkeä, niin sä et enää voi soittaa niin kuin sillä tavalla, että joku nuotti jää huomiotta. Tällaisia todella tärkeitä, kauniita asioita sain häneltä ja toivon voivani omalta osaltani viedä häneltä oppimiani asioita eteenpäin omille oppilailleni. Opettajapersoonana Anja Ignatius oli aivan valloittava, koska hän oli aina tyylikkäästi pukeutunut. Hän ei koskaan niin kuin hermostunut sillä tavalla, että miksi tämä nyt ei ja miksi tämä ei. Ja tekisi nyt jotain. Vaan hän oli kannustava, antoi ohjeita ja korkeintaan ohje sitten, että pitäisi tehdä enemmän töitä. Ja hän sanoi, että muista harjoitella tätä sitten saamiesi ohjeiden mukaan. Ja näin teinkin. Ja sitten joku kerta, kun onnistui siinä suorituksessaan, niin hän hihkasi sieltä luokan toiselta puolelta, että mainiota, tästä pojasta tulee viulisti.